Till att börja sa du att vi hade väl gjort nästan allt vad vi hade kunnat göra i det här. Sitten vaan yksinkertaisesti kelattiin sillä lailla, että täällä on niinku liian pienet kuviot mikään maailmanmarkkinoille. Ja, just då körde vi med som förband till Motorhead och det var några andra gäng också, men så tror jag var förslagen. Mä povasin korteista kerran Hannulla. Ja mä näin ihan mustaa vaan. Mä en tiedä, mulla tuli itselleen hirveän paha olo. Mä sanoisin, että ihan semmonen, että jotain kauheaa tapahtuu. Då sa han att han tänkte att han ska åka med Hannu det här då, till Tyskland då. Och så var det ju så där ungefär att vi, aha. Mä sanoin Hannulle, että älä mene yksi. Ja sit Hannu vaan, että mitä nyt. Mennyt niin kuin montaa päivää, niin kuin, kun oli Aftonbladetissa etusivulla, niin kuin, että oli löydetty niin kuin, ihmisen paloja niin kuin, keskenruottista. Ja... Så ringer en kriminalsnubbe från Uppsala. Och han sa så här att, jo, att de har hittat en. Så sa jag då att jo, han hade blonderat hår och så där. Och, nej, men det som skalperat och allting, det säger ingenting. Och underkäken var bort då. Och... Rofa soitti mulle, että joo, että tota niin, se on niin kuin Hannu, niin kuin, että se on ollut niissä busseissa, mitä siellä on, niin kuin oli niissä lehdeissä. Että. Könsorganen hittades aldrig. Finns det någon teori om vart de kan ha tagit vägen? Ja, polisens utredare tror utifrån liknande internationella erfarenheter att han har ätit upp det. Sen puolesta kyllä elettiin aika paljon.